Minä aistin, että emme ole yksin metsässä. Täällä on talven eläimiä. Se on jotain muuta. Mörkö! Minä kyllä tunnen, että täällä metsässä on joku muukin. Täällä on talven eläimiä. Se on jotain muuta. Mörkö! Se kasvaa valtavan isoksi talvella. Muumi Pekko minua pelottaa. Älä ole huolissasi. Mörkö, pysähdy siihen! Älä tule yhtään lähemmäksi. Olet ihan liian hyytävä meille. Sinä voit kylmettää meidät jääpuikoiksi. Se kasvaa valtavan kokoiseksi talvella. Muumi Pekko, minua pelottaa. Älä yhtään pelkää. Mörkö, pysähdy siihen. Älä tule yhtään lähemmäksi. Olet meille aivan liian hyinen. Voit tehdä meistä jääpuikkoja. Voi taivaan vallat, et suinkaan tunne itseäsi yksinäiseksi. En usko, että me voimme auttaa sinua, ainakaan ilman turkkia ja korvaläppiä. Tule, niiskuneiti. Et kai sinä suinkaan tunne itseäsi yksinäiseksi. Me emme varmasti voi auttaa sinua, ainakaan ilman turkkia, korvaläppiä ja hansikkaita. Tule, niiskuneiti. Seis! Ei saa! Huusiko joku? Kuka se on? Älä tule lähemmäs! En tehnyt sitä tahallani! Mene pois tai mummoni muuttaa sinut rupisammakoksi! Minä pyysin jo sinulta anteeksi! Älä ole pitkävihainen! Oi, kun on kylmä! Ole kiltti ja häivy! Oi! Seis! Autakaa! Joku huusi apua! Kuka se on? Mene pois! Pois siitä! En tehnyt sitä tahallani! Mene pois tai mummoni muuttaa sinut rupisammakoksi! Kauhean kylmä! Mene pois, ole kiltti! Mörkö! Seis! Ei saa! Mörkö, jätä Alisa rauhaan! Muumi Pekko! Alisa! Mörkö, Alisa on minun ystäväni. Ole kiltti hänelle. Se vain seistä möllötti tuossa, kun suksin mäkeä alas. Sain väistettyä niin, etten hipaissutkaan sitä. Ei hätää, Alisa. Kuulepas nyt, Mörkö. Eikös Alisa ole sievä tyttö? No, Mörkö! Mörkö, jätä Alisa rauhaan. Mitä luulet tekeväsi? Muumi Pekko! Alisa! Mörkö, Alisa on minun ystäväni. Ole kiltti hänelle. Se vain seisoi tuijottamassa, kun laskin mäkeä alas. Melkein törmäsin häneen, mutta sain väistettyä. Ei hätää, Alisa. Kuules, Mörkö, mikä sinua riivaa? Miksi olet ilkeä tälle herttaiselle tytölle? Minä säikäytin varmaan Mörön, mutta minä pyysin kauniisti anteeksi. Mikähän sitä vaivaa? Sitten kysyin, oliko se nähnyt sinua, ja siitä se sai hepulin. Onpas mystillistä. Minä varmaan säikäytin Mörön. Pyysin kyllä anteeksi, mutta se ei auttanut. Johan on merkillistä. Sitten kysyin, oliko se nähnyt sinua, ja silloin se suuttui kauheasti. Eihän se edes tunne minua. Mörkö, mikä kumma sinua vaivaa? Onpas mystistä. Mörkö, mikä kumma sinua vaivaa? No mitäs nyt tapahtui? Mörkö. Häh? Mitä Mörkö täällä tekee?
Mitä nyt tapahtui? Mörkö. Voi ei. Mitä mörkö täällä tekee? Se on taas tullut katsomaan muumipeikkoa. Ei, se haluaa lämmitellä liekkien loimussa. Oi ei. Se taisi tulla taas etsimään muumipeikkoa. Se taitaa haluta vain lämmitellä kokon lämmössä. Mörkö pilasi juhlat. Voi voi meidän mörköparkaa. Mihin se laskeekin jäisen takamuksensa, siihen kohtaan jää hyhmäinen läiskä. No mörkö säästi vähän polttopuitamme. Mörkö pilasi keskitalven kokon. Mörkö parkaa, se jäädyttää kaiken. Kuuminkin kokko viilenee muutamassa sekunnissa, kun mörkö istahtaa sen päälle. No mörkö säästi vähän polttopuitamme.